loppumatkalle. KalPa johtaa ottelua kolmannessa erässä edelleen maalein 4-2. Paikan päällä ottelua seuraa toimittajamme Jussi Saarinen. Treeniä. Pitkä perjantain kiekko, läjäys, plää. Okei, selvä. Mitä? Anteeksi, nyt tässä tuli kyllä pieni väärin käsitys, nimittäin lähetys ilmeisesti nyt oli käynnissä. Mutta joka tapauksessa Tampereella vielä tätä perjantain kiekkoiltaa on jäljellä 4:25. Ja tuohan tietää nyt ainakin tältä näkymiltä siltä, että KalPa matkaa SM-liigan välieriin. Ja sehän tietää myös sitä, että Savon miehet matkaavat SM-liigan mitalipeleihin muutaman vuoden tauon jälkeen. Edellisen kerran KalPa nähtiin mitalipeleissä sitten kevään 2017. Tämä oli Tampereen Ilvekselle suurten toiveiden, suurten mahdollisuuksien kausi, mutta nyt näyttää ainakin siltä, että tämä on Ilvekselle todellinen mahalasku, todellinen kyykkäys. Nimittäin Ilves ei ole kyllä tänä iltana pystynyt vastaamaan haasteeseen täällä Tampereella lainkaan. Joukkueen oman pään puolustuspelaaminen on sakannut todella pahasti ja joukkueen hyökkäyspelaamisestakin on puuttunut sellainen into, mielikuvitus ja tehokkuudesta nyt puhumattakaan. Ja tähän mennessä Ilves on pelannut tässä ottelusarjassa peräti 36 minuuttia ylivoimaa tekemättä maaliakaan. Siinä ilman muuta yksi tämän ottelusarjan käännekohdista. Tällaisia tunnelmia täällä, ja kun katsotaan vielä tuonne pelikelloon, niin 3:39 erottaa KalPan SM-liigan välieräpaikasta.